Tervetuloa kuuntelemaan AT Aina toivoa podcastia. Mä oon Anna Tuulia ja viime jaksossa, eli jaksossa numero 36, mä avasin 15 vuotta vanhan matkapäiväkirjani ensimmäiseltä yksin matkaltani Roodokselle ja en arvannutkaan, kuinka paljon noi vanhat sanat siellä matkapäiväkirjassa herättäisi ajatuksia mussa tällä hetkellä. Ja jos kuuntelit tuon edellisen jakson, niin tiedätkin jo, ettei tästä tullut todellakaan pelkkä matka sinne Roodokselle, vaan tästä tuli matka takaisin itseeni. Ja tämä päivä, tämä 26.7., kun tämä jakso tulee julki, niin on mulle hyvin merkityksellinen päivä. Ja tuun jakamaan tästä päivästä, että miksi se on merkityksellinen vähän myöhemmin tässä tämän jakson aikana, mikä oli aika hämmentävää, että nämä 15 vuotta vanhan matkapäiväkirjan sanat ja tilanteet herätti musta jotenkin kytköstä tähän päivään, mikä oli aika liikuttavaa ja on aika harvinaista mulle, että yleensä mä pystyn kyllä tämän jakson aika hyvin nauhoittamaan ja mä en näitä paljon editoi, vaan nauhoitan kerralla purkkiin ajatuksella. Mutta nyt mä oon joutunut parikin kertaa ottaa uusiksi sen liikutuksen tunteen kanssa, että mä oon alkanut sen verran paljon liikutuksen takia itkettämään, että on tarvinnut purkaa sitä itkua tässä välissä ja katsotaan, että onnistuuko mä nyt saamaan tämän sillä lailla, että ei mulla tulisi liian sitten suurta liikutuksen itkua, että mä saan nämä asiat kerrottua tänne sulle kuulija. Mutta nyt jatketaan seuraavalle matkapäiväkirjan sivulle. 3. lomareissupäivä. Tämä päivä oli seikkailu paikallisbussilla toiseen kaupunkiin, Valirakiin. Kävelin hotellilta Roodoksen kaupungin toiselle laidalle, jossa bussiasema oli. Löysin sinne suoraan eksymättä kertaakaan. Sain hienosti ostettua lipun, ja kun istuin bussissa, mulle tuli aivan mielettömän kotoisa olo. Tuli liikutuksesta oikein kyyneleet silmiin. Olin tullut paikkaan, joka tuntui niin omalta ja tutulta. Tämä kaupunki ja Roodoksen saari on todella minulle rakas paikka. Perillä Valirakissa löysin hiekkarannan, joka oli toiveideni täyttymys. Pehmeää hiekkaa, joka tosin oli niin polttavan kuumaa, että poltin hieman jalkapohjani siinä, kunnes tajusin, ettei paranna kävellä lainkaan ilman varvastossuja hiekalla. Vesi oli kristallin kirkasta ja ihanan vilvoittavaa. Tunnelma oli rauhallinen ja mukava. Takaisin tullessani Roodoksen kaupunkiin kävin vanhassa kaupungissa syömässä idyllisessä kreikkalaishenkisessä ravintolassa, sinisinen tuoleineen ja musiikkineen. Lammaskasvinyytti kerran riisin oli tajuttoman hyvää. Syötyäni kävelin vanhasta kaupungista takaisin hotellilleni, noin puolen tunnin matkan, kertaakaan eksymättä. Tämä paikka alkaa tuntua niin tutulta, että osaan jo liikkua jännittämättä ja vapaammin, intuitiivisemmin, jolloin en eksy enää. Joo, tätä kun mä luin, niin aloin huomaamaan sen, että tässä matkan varrella on alkanut se luottamus siihen omaan intuitioon kasvaa. Et ensimmäisessä jaksossa intuitio auttoi mua siinä lentokentällä, mutta nyt siitä on tullut jotenkin ihan osa tapaa liikkua maailmassa. Että se ei ole pelkästään sellainen tunne, mikä ohjaa, vaan siitä on tullut sellainen pysyvä tapa ottaa se osaksi toimintaa, se oma intuitio. Ja tänä päivänäkin teen näin, mikä on aika hieno juttu. Illalla hotellihuoneeni puhelin soi. Onneksi olin paikalla. Siellä oli matkaopas ja kertoi, että huominen Syminsaaren retki on peruttu jonkin laivan teknisen vian takia. Että kun mua harmittaa. 2 retken takia tulin tänne, eikä nyt sitten kumpaakaan järjestetä. Voi syvä huokaus. No, koitan selvittää, että jos jonkun toisen matkatoimiston kautta pääsen sinne. Ja sitten menen omatoimisesti sinne. Tänne asti kun olen tullut, niin kyllähän sinne Symiin on päästävä.
mutta nyt meditoimaan ja rauhoitun pettymyksestä. Tällaista tämä elämä on. Ehkä tälläkin on jokin tarkoitus. Joo, niin kuin huomasin, että vaikka se Symin-reissu peruuntukin, niin mä en näköjään jäänyt siihen pettymykseen kiinni, vaan mä suuntasin heti ajatukset johonkin toimintaan. Ja tästä kohtaa se oli toi meditointi, jolla mä sain sitten käsiteltyä sitä tunnetta ja sitä voimakasta pettymyksen tunnetta ja sitten sain sitä kautta itteni rauhoittumaan. Eli mä kiinnitin huomioon, että pettymykset ei romahduttanut mua. Eikä ne romahduta tänä päivänäkään. Että oli hyvä muistutus mulle, miten lempeästi mä kyllä suhtaudun pettymyksiin jo silloin ja sitten nykyäänkin. Et en enää ala meditoimaan niin kuin tuolla 15 vuotta sitten, mutta mä suhtaudun pettymyksen tunteeseen sillä niin kuin kevyemmin tänä päivänä. Vähän niin kuin semmoisena ohilipuavana laineena. Että se pettymyksen tunne tulee, mutta sitten se niin kuin lipuu vaan sillä ohi. Ja mä luulen, että mä pystyn sen takia suhtautumaan tuohon tämmöisenä niin kuin kevyemmin tuohon pettymyksen tunteeseen, eikä se sillä valtaa niin kuin ehkä joku muu voimakas negatiivinen tunne. Niin on se, että mä löydän siinä pettymyksellä jonkun tarkoituksen. Ja jos mä en löydä, niin mä ajattelen, että mä huomaan sen tarkoituksen kyllä myöhemmin. Ja tämä ajatus on tullut siitä, että mä oon huomannut semmoisen, että mä pystyn luottaa siihen, että se tarkoitus on tosiaan tullut jälkikäteen. Että mä oon huomannut, että okei, nyt mä käsitän, että kun tilanteet on mennyt eteenpäin, niin mä oon huomannut, että okei, ton takia toi ei onnistunut tai toi tilanne ei nyt mennyt niin, mistä mä koen sitä pettymystä, koska sitten mä tajun, että okei, tähän tulikin joku toinen vielä parempi juttu tai mä näen sen, niin kuin sen merkityksellisyyden ja tarkoituksen sitten jälkikäteen. Ja sitten mä voin siihen luottaa. Ja mä en ollenkaan koe, että mä olisin jotenkin ollut silloin niin kuitenkin täydellinen, vaan mun luottamus siihen elämään oli niin vahva ja on edelleen. Ja se luottamus auttaa sitten tukemaan erilaisten hankalien tilanteiden kanssa. Mutta ootko sä huomannut, että miten sä koet pettymykset tai miten se pettymys ohjaa sua minkälaiseen käyttäytymiseen ja miten saat sen pettymyksen käsiteltyä? Reissupäivä 4. Näin taas Teijan ja Helmin aamulla ja päätettiin lähteä yhdessä puolen tunnin matkan päässä olevalle uimarannalle. Olen muuten joka yö nukkunut hyvin, noin 8-10 tunnin unet ja herännyt joka aamu hieman ennen 7 ilman herätyskelloa. Huimaa! Rantapäivän jälkeen lähdin yksin kävelemään hotellille. Pysähdyin kuitenkin rantakadulla yhteen ravintolaan syömään, jossa oli upea merinäköala. Aivan mielettömän upea aavameri ja kova tuuli, joka teki mahtavat aallot. Kaunista. On se meri niin vaikuttava. Ihanaa, kun hotellini on aivan meren rannalla. Ravintolassa tajusin taas yhden asian. Katselin yhtä toista yksinäistä nuorta naista syömässä samassa ravintolassa kuin minä. Tarkkailin häntä sivusilmällä jonkin aikaa ja huomasin pari seikkaa. Hän otti ruokaa hitaasti suuhunsa ja laski tämän jälkeen haarukan ja veitsen alas ja katsoi merelle samalla kuin söi. Hänen liikkeensä olivat rauhalliset, kuin olisi nautiskellut koko olemuksellaan joka ikistä suupalaa ja viinin siemausta. Itse olin syönyt ruokani sen kummemmin mitään erityisemmin nauttien. Tänään aamupalallakin huomasin tuntevani närkästyksen tunteita, kun edellä oleva nainen otti mielestäni liian hitaasti leipätarvikkeita. Tämä kohta oli jotenkin tosi pysäyttävä mulle, se nainen siellä ravintolassa. Että vaikkei hän sanonut mulle sanaakaan, niin silti hän opetti mulle moniakin asioita. Kiireettömyydestä ja nauttimisesta, levollisuudesta, yksin olemisesta ja läsnä itselle olemisesta, miten yksin syödä ja nauttia. Ja
se oli jotenkin tosi pysäyttävää ja kaunista. Ja tuli jotenkin sellainen ajatus, että miten yhden tuntemattoman ihmisen vaikutus voi joskus olla niin älyttömän suuri. Ja että joskus elämän tärkeimmät opettajat ei näköjään edes tiedä sitä, että he on opettanut meille jotain. Ja mulle tuli sellainen ajatus, että vau, että oikeasti miten suuri vaikutus meillä voi olla siihen toiseen ihmiseen ihan tietämättämme. Ihan sillä vaan, että miten me ollaan ja käyttäydytään. Ja mä teinkin itse asiassa tänne mun podcastiin jakson palautteen antamisesta. Otsikolla Uskalla antaa palautetta. Ja se tuli mun uudestaan tässä kohtaa mieleen, että ajattelin, että miten hienoa tuonkin naisen olisi ollut kuulla sitä, että miten kaunis vaikutus hänen koko olemisellaan oli mulle ja kiittää häntä. Että miten tärkeää meidän on saada palautetta ympäristöstä, varsinkin silloin, kun kyseinen ihminen on koskettanut meitä jollakin tavalla. Että siitä tulee semmoinen merkityksellisyyden tunne, mikä on mielestäni tosi tärkeä tunne onnellisuudenkin kannalta ja toivonkin tunteen kannalta. Että voisi olla, että onkohan mulle ollut niin, että mun olemus on vaikka voinut tuoda jollekin kannustusta, toivoa levollisuuden tai olemisen kauneuden kautta. Niin aika huimaa, ja se olisi ollut jotenkin olisi ihanaa kuulla. Ja sitten myöskin toi herätti mulle aika liikuttavat tunteet tuohon syömiseen liittyen. Mähän silloin 15 vuotta sitten niin kärsin syömishäiriöstä ja olin kiireinen yrittäjä ja oli aika paljon sitten sitä semmoista ylisuorittamista siihen töihin liittyen ja se vaan sitten tietenkin se kiire ja ylisuorittaminen boostasi vielä sitä syömättömyyttä ja semmoista yliterveellisen ruoan ihannoimista ja jotenkin tuntuu, että toi hetki, kun mä seurasin sen naisen nautinnollista, että voi niin kuin nauttia siitä ruoasta ja siitä, että kuin kaunis se tilanne oli, kun hän söi, niin istutti mulle semmoiset pienet siemenet siihen toipumiseen syömishäiriöstäni, mikä lähti siitä, että mä tulin Suomeen ja seuraavana vuonna, niin jaan tämän jakson aikana vielä sitten yksi toinen hetki vielä, mikä liittyy vielä paljon enemmän, niin jaan sen myöhemmin, mikä siihen liittyy sitten vuotta myöhemmin, mitä tapahtui, niin lähdin sitten voimakkaasti sitä mun syömishäiriötä hoitamaan ja olen siinä nykyisin sitten siitä toipunutkin. Mutta oli jotenkin ihana ja koskettava huomata, että mä en silloin tajunnut sitä, että siitä itse asiassa lähti aika iso vyyhti siihen paranemiselle tuosta hetkestä. Että joskus hyvin pienet asiat voi koskettaa semmoisella tavalla, mikä on ihan loppuelämänkin kannalta niin tervehdyttäviä vaikutuksia oman itsensä. Ensi kerralla, kun olen syömässä, muistan kokeilla hidastaa vieläkin tahtia ja nauttia olemisen keveydestä ja kiireettömyydestä. Tämän tajuttuani mulla nousi siellä ravintolassa hieman kyyneleet silmiini ja katsoin merelle täysin rentoutuneena ja levollisin mielin. Ajattelin samalla, että tämän tunteen haluan viedä takaisin kotiini, arkeen Suomeen. En tiedä, että onnistuinko silloin viemään ton tunteen mukanani Suomeen, mutta nyt 15 vuotta myöhemmin niin tämä päiväkirja ainakin palautti kyllä sen tunteen jälleen mun mieleeni. Mutta sainko mä tuontua sen tunteen takaisin Suomeen silloin? Niin ikävä kyllä en saanut sitä tunnetta vietyä silloin Suomeen.
se tunne jäi sinne Roodokselle, sen muistan. Ja siksi mä ikävöinkin pitkään sinne takaisin, jopa niin paljon, että mä aloin suunnittelemaan tämän Roodoksen reissun jälkeen niin ihan muuttuakin Kreikkaan. Ja tein sitä suunnitelmaa aika pitkään, monta kuukautta, ja koitin löytää töitä Kreikasta ja suunnittelin sitä muuttoa sinne, mutta se ei vaan ottanut tuulta purjeisiinsa ja se ei sitten toteutunut. Ja seuraavana keväänä vuotta myöhemmin niin meinasinkin sitten muuttaa Espanjaan, löysin sieltä, että mun täytyy päästä jotenkin, mä hain sitä tunnetta, että mulla oli se ajatus siitä, että se olemisen keveyden ja kiireettömyyden tunne ja se rentoutunut levollinen mieli, nautinto, että se olisi ollut jotenkin sellaista, että mä koin sen siellä, että mun tarvii mennä sinne takaisin, jotta mä saan sen tunteen, että mä en Suomessa sitä pysty saamaan. Ja se meni just tosiaan siihen, että mä sitten silloin 2012 niin löysin Fuengirolasta itselleni töitä yhdestä hyvinvointikeskuksesta ja annoin jo kotiinikin pois ja laitoin tavarat minivarastoon ja olin äitini ja isäpuoleni luona valmiina sitten, että muutan Espanjaan ja sitten kun mä sain lentolipun varattua ja maksettua, niin seuraavana päivänä kaaduin ja mursin jalkani ja jalkakipsiin ja se päättyikin sitten siihen, että elämä puuttui peliin ja mulle ei tullut sitä muuttoa sinne Espanjaan ja se olikin aika pysäyttävä kokemus sitten siitä, että siitä lähti se sairasloma aikoinaan sen jalan myötä, niin pysäytti mut pitkälle matkalle toipumiseen siitä syömishäiriöstä ja tietenkin sen jalan kuntouttamiseen, ja mikä johti sitten siihen, että mä itse asiassa sitten loppujen lopuksi siitä vuotta myöhemmin niin muutin Pirkanmaalle. Ensin Hämeenkyröön ja sitten Tampereelle ja sitä kautta sitten tähän Ylöjärvelle, missä mä nyt edelleenkin asustelen. Ja nyt mä jotenkin pohdin sitä näin 7 vuoden sykliä täällä elettyäni, että mä voin tällä hetkellä nyt sanoa, että nyt mä koen sitä tunnetta elämässäni. Ja tänään on tosiaan vuosipäivä 26.7. vuosi sitten, niin tapaturmaisesti kaaduin. Jännästi tälleen historiaa toista. Tämä on aika pysäyttävää. Että mä oon pysähtynyt tämän matkapäiväkirjan äärelle ja herää nämä kaikki ajatukset ja tilanteet, miten tietyt. Mä itse uskon, että tämmöisiin 7 vuoden sykleihin, ja nyt mä oon 2 7 vuoden sykliä käynyt läpi, ja tosiaan toi käden loukkasin pahasti vuosi sitten, ja tänään on vuosipäivä sille tapaturmalle, ja tämä on ollut liikuttava päivä. Tämä kulunut vuosi on muuttanut tosi paljon mun elämässä, isoja irtipäästämisiä ja muutoksia. Ja mä koen jotenkin tosi syvää liikutuksen tunnetta siitä, että nyt mä oon vihdoin viimein tämän kuluneen vuoden aikana, niin mä oon saanut istutettua sen tunteen, mitä mä silloin siellä Kreikassa koin. Ja kun jotenkin tarkoituksellisesti, niin nyt mua jotenkin liikuttaa, niin mä siis tänään huomasin ihan extemporeen, niin mä kuulin tuosta läheltä, että nyt täällä on joku tapahtuma tai keikka, en ollut tästä tapahtumasta tietoinen, mutta kuulin äänet tähän mulle kotiin ja sitten aloin selvittää netin kautta, että mitä Ylöjärven kaupunki ja tapahtumat, ja sain tietää, että siellä oli tämmöinen ilmaistapahtuma ja siellä on tosiaan eri esiintyjä ja sitten muun muassa Irina oli esiintymässä sitten, ja mä katson kelloa, että tunnin päästä aloittaa, niin nappasin äitini mukaan, soitin hänelle, että lähdetkö kuuntelemaan mun kanssa, ja mentiin kuuntelemaan sitten Irinan keikka. Se oli ihan tuossa reilu 5 minuutin kävelymatkan päässä se puisto, missä tämä ilmaiskonsertti pidettiin, ja mä jotenkin siellä ajattelin, mä kuuntelin niitä Irenen kappaleita, ja sitten siitä sattui lentämään semmoinen isompi lokkilintu sen paikan yli. Ja mä katsasin taivaalle ja mä katoin sitä lintua ja herähdyin niin kuin siihen
että ei hitsi, että nyt mä tunnen sitä ihanaa levollisuuden tunnetta ja mä oon tosi levollisin mielin ja kiitollinen ja rentoutunut. Mä oon ollut nyt vuoden pois töistä. Ensin kuntouttanutta kättä ja sitten taloudellisten syiden takia annoin firmani pois ja se lopetettiin ja nyt mä oon ollut sitten työttömänä ja intensiivisesti mulla on tässä suunnitelmia jo niin kuin sitten tulevaan työuraan ja siihen nyt valmistanut itseäni tämän kesän ajan ja mä oon jotenkin ollut tosi levollisin mielin ja rauhoittunut. Mä oon tosi voimakkaasti pysähtynyt tämän viimeisen kuluneen vuoden aikana mun kehon äärelle, kuunnellut sitä ja alkanut vihdoin ja viimein asettaa semmoisia rakkaudellisia rajoja toisille ja tilanteisiin ja sitten mulle itselle ja pitänyt niistä kiinni. Ja alkanut todella tekemään sellaisia rakkaudellisia tekoja, lempeitä tekoja itselleni. Ja nyt mä jotenkin vasta vihdoin ja viimein ymmärrän sitä, että se oli vaan sitä, että siksi mä halusin sinne Roodokselle päästä uudestaan, että mä hain sitä tunnetta. Ja se on vaatinut näin pitkän matkan, että nyt mä todella niin kuin sisäistän sen. Että mä pystyn sitä tunnetta kokemaan siinä, missä mä oon, että mä en tarvi mennä jonnekin saadakseni sen tunteen, mitä mä ajattelin silloin, että tämän tunteen mä haluan viedä takaisin Suomeen, eli sitä rentoutunutta fiilistä, levollisuuden tunnetta nauttii olemisen keveydestä ja siitä kiireettömyydestä. Ja sitä osata hidastaa sitä tahtia. Ja nyt mä oon hidastanut sitä tahtia todella kuluneet kuukaudet tai viimeisen vuoden. Ja aika koskettavaa. On tosi liikuttunut ja kiitollinen mieli. Täällä Roodoksella olen myös meditoinut joka päivä ja huomaan, että siitä on tullut jostain syystä hieman hankalaa. Mieli papattaa. Jatkan siis harjoittelua mielen tyynnyttämiseksi, rentoutumiseen, olemiseen, nauttimiseen ja sydämen avaamiseen täällä. Puolet vielä lomareissusta jäljellä. Toivon, että matkani tarkoitus täyttyy lopulta. Tänä iltana koin itseni kuitenkin todella kauniiksi. Tämä oli jotenkin ihanan kanssa koskettava toi lause, mihin tahdoin pysähtyä vähäksi aikaa miettimään ja tota lausetta, että tänä iltana koin itseni jotenkin kuitenkin todella kauniiksi. Ja mä luulen, että silloin mä en sitä ihan ymmärtänyt. Toki olin peilikuvanikin siinä kohtaa tyytyväinen, mutta se, että miksi mä olin siihen peilikuvaan silloin tyytyväinen. Ja se, että siinä ei puhuta pelkästään ulkonäöstä, vaan siinä puhutaan siitä levollisuudesta, merestä. Mulla on meri tosi iso, tärkeä elementti. Sitä oli siinä ollut ne päivät läsnä, hiljaisuudesta, päivittäisestä meditaatiosta, kiireettömyydestä. Eli se kauneuden kokemus syntyi sisältäpäin, ei pelkästään peilistä. Ja mä luulen, että näin syvällisesti mä en sitä silloin osannut ajatella, mitä mä nyt huomaan, kun mä luin tätä matkapäiväkirjaa. Ja ehkä tämän jakson jälkeen pysähdyt myös hetkeksi miettimään, että löytyisikö sun elämästä joku vanha päiväkirja tai valokuva tai muisto, joka muistuttaisi sua siitä ihmisestä, joka olet syvimmiltäsi edelleen ja tois vähän lisää toivon kipinöitä tähän päivään. Et mulle tämä päiväkirja opettaa ennen kaikkea sitä, ettei kaikkea hyvää tarvi rakentaa uudelleen. Et joskus vaan
tarvii löytää tie takaisin sen äärelle, mikä on ollut koko ajan meissä. Entä sinä, että mitä sun mennyt minäsi voisi opettaa nykyiselle itsellesi? Seuraavassa jaksossa jatketaankin taas matkaa seuraavalle päiväkirjan sivulle.